Maaliin mä olin tekijä osuutta 96. Tyson. Maailma aina 59-36. Ja Spinkin kumpiyritys on Dan Foss. Saipan liigajoukkuetta edustaneelle Ville Koholle uran viimeinen kohtaaminen Ässiä vastaan runkosarjassa. Kiitämme Ville Kohoa kovista lähtöistä. Onnittelemme upeasta urasta ja painotamme sinulle onnea ja menestystä ja Ville Koho. Ja sitten arvoisa tämän ottelun lähden, jotka on valinnut alun Johannes Karttunen. Kolmas tähti tänään, Ässien pelaaja numero 6 Joel Vainio. Kakkos tähti tänään, Saipan pelaaja 67 Tuomas Savolski. Ja ilman ykkös tähti tänään, hänen Ässien pelaaja 88 Sami Aitto Kallio. Kiitoksia Otson tuomaristo. Kiitoksia kaikki Lappeen rannasta saapuneet jääkiekkoilijat. Toivotamme teille hyvää kotimatkaa. Kiitoksia Pakasilalle. Käydään vielä juhlistamaan tätä voittoa. Ja ehkä tapaamme Turussa viimeistään muutenkin sitten lauantaina täällä kotikentällä. Kiitoksia!